No niin, hyvät osallistujat, hyvät sovittelijat. Minulla on tosiaan ilo perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiurun puolesta lausua tervehdys tälle seminaarille. Sovittelun tulee aina perustua vapaaehtoisuuteen. Sekä uhrin että rikoksesta epäillyn vapaaehtoisuus on koko sovittelun lähtökohta. Kun sovittelutoiminta 1980-luvulla alkoi Suomessa, kaikki sovittelijat olivat vapaaehtoisia. Nykyään sovittelijoiden joukko on erinomainen yhdistelmä sovittelun ammattihenkilöstöä ja vapaaehtoisia sovittelijoita. Ja teitä vapaaehtoisia sovittelijoita on nykyään peräti 1200, eli valtava voimavara sovittelun kentässä. Laki rikosasioiden ja eräiden riita-asioiden sovittelusta, puhutaan sovittelulaista, tuli voimaan vuoden 2006 alussa. Sovittelulain johto, ohjaus ja valvonta on siitä asti kuulunut sosiaali- ja terveysministeriölle. Lisäksi rikosasioiden sovittelun neuvottelukunnalla on tärkeä rooli toiminnan ohjauksessa. Vuoden 2016 alusta sovittelupalvelujen järjestämisvelvollisuus siirrettiin aluehallintovirastoilta Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle. Sovittelutoiminnan hallinto haluttiin järjestää keskitetysti niin, että toiminta olisi yhdenmukaisesti johdettua. Nyt reilun 3 vuoden kokemuksen jälkeen voidaan sanoa, että ratkaisu oli ehdottomasti oikea. THL on yhdessä sovittelijoiden kanssa tehnyt määrätietoista kehittämistyötä, jonka tavoitteena on tuoda samanarvoisuutta alueiden välille ja lisätä sovittelun asiakkaiden yhdenvertaisuutta. Sovittelulain voimaantulon jälkeen sovittelumäärät ovat lisääntyneet tasaisesti. Viime vuoden aikana sovitteluun ohjattiin ennätysmäärä 15 526 rikos- ja riita-asiaa. Ja niistä 75% syntyi sopimus. Tutkimusten mukaan sovittelu vähentää uusintarikollisuutta ja syrjäytymistä. Erityisesti nuorten osalta sovittelulla saattaa olla aivan ratkaiseva merkitys nuoren koko tulevaisuuden kannalta. Sovittelu myös vähentää oikeudenkäyntikulujen aiheuttamia kustannuksia. Yksi asia sovittelussa on herättänyt paljon keskustelua, nimittäin lähisuhdeväkivallan sovittelu. Joidenkin järjestöjen mielestä se pitäisi kokonaan rajata sovittelun ulkopuolelle. Lähisuhdeväkivallan sovittelun selvitystyöryhmän raportti nykytilasta ja kehittämisehdotuksista valmistui alkuvuonna. Sen mukaan lähisuhdeväkivaltarikosten sovittelua Suomessa voidaan jatkaa, eikä lainsäädäntöä ole tarvetta muuttaa. Haasteet ja puutteet liittyvät lain toimeenpanoon ja ohjaukseen. Järjestöiltä tulleet tiedot siitä, että sovittelua on käytetty jatkuvan ja vakavan lähisuhdeväkivallan kohdalla, ovat erittäin huolestuttavia. Tällaiset tapaukset mustaavat sovittelun maineen ja ovat pahimmillaan traumatisoiva kokemus lähisuhdeväkivallan uhreille. Jatkossa tämä tulee kitkeä Suomesta pois. Toimeenpanon ja ohjauksen kehittämistä varten sosiaali- ja terveysministeriö nimeää vielä erillisen työryhmän. Nykyiset ongelmat tulee ratkaista tässä yhteydessä. Sovittelu toimii lähisuhdeväkivaltatilanteessa silloin, kun tietyt edellytykset täyttyvät sekä toimitaan erityistä harkintaa ja huolellisuutta noudattaen. Sovittelun kautta osapuolet voivat saada apua, jota rikosprosessi ei tarjoa. Ja näin lopuksi haluan esittää lämpimät onnittelut ja kiitokset 30-vuotiaalle Sovittelu ry:lle. Sovittelu ry:n kautta on soviteltu 1000 tapauksia Etelä-Savon, Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson maakunnissa. Näillä ajatuksilla toivon teille mielenkiintoisia seminaaripäiviä ja kiitän lämpimästi teitä jokaista sovittelun saralla tekemästänne arvokkaasta työstä. Kiitoksia.